Hei kaikille! Tässä tulee Autodokin auton osien vaihdossa ohjeistava uusi video. Aktivoit tekstitykset ennen kuin aloitat videon katsomisen. Kiitos! Työkalut, joita tarvitset varaosan vaihdossa. Lisätietoja saat tämän videon alla olevasta kuvauksesta. Kiinnostuitko tuotteesta? Löydät kaikki linkit videon kuvauksesta. Katso linkit verkkokauppaamme kuvauksen alapuolelta, niin pääset ostamaan varaosia. Älä unohda katsoa uusia videoitamme. Ne ovat täynnä kaikkia kiinnostavaa. Muista vain klikata tilaa painiketta ja kellon kuvaa. Lisäämme viikoittain uusia videoita. Älä unohda tilata tätä kanavaa.
Kiitos kun katsoit. Kerro meille kommenttikentässä, piditkö videosta. Seuraa meitä sosiaalisessa mediassa. Löydät meidät Instagramista, Facebookista ja Twitteristä. Kaikki linkit ovat kuvauksessa.